ei se ehkä pitäisi olla yllättävää, että jos sä jotain Sentriassa opit, niin se sitten on totta ja pitää paikkansa sielläkin. Mutta se oli niin kuin kiva huomata, että tavallaan puhutaan samaa kieltä ja asioissa pärjäs, koska totta kai se jännitti etukäteen, että miten siellä pärjää. Joo, eli mun nimi on Klapurin Mika. Opiskelen Sentriassa kemian tekniikkaa sinne kaivospuolelle erikoistunut ja niin neljäs viimeinen vuosi nyt käynnissä. Mä olin vaihdossa Toronton Centennial Collegessa, siellä Environmental Technology-ohjelmassa. Ei ihan sama ohjelma, mikä meillä täällä tämä kemian tekniikka, mutta niin kuin sieltä sai valittua sellaisen kokonaisuuden, mikä sitten palveli tarkoitusta näissä opinnoissa. Torontossahan käy paljon vaihtareita, mutta niin insinööripuolen opiskelijoista niin aika yllättävän vähän, mikä on sinänsä yllättävää, koska mut otettiin tosi hyvin vastaan siellä ja sillä lailla tykkäsin kyllä niin kuin olla. Mutta siinä on joku, että tekniikalla opiskelijat ei samalla lailla lähe vaihtoon, mikä on musta niin kuin sääli, koska sinne on tavallaan aika helppo kuitenkin lähtöä. Me puhutaan niin samaa kieltä ja tavallaan tuo vastaanotto oli hyvä. Joo, ei kulttuurieroa, että totta kai me suomalaiset nyt ollaan tämmöisiä aika jäyhiä ja tämmöistä, mutta niin kuin kyllä sen kanssa pärjää, että kanadalaiset on kuitenkin aika niin kuin lähellä sitä. Vaikka ovat sosiaalisia ja muuta, mutta ehkä se tekee hyvää itsekin päästä vähän niitä kuorestaan ulos. Ja oli äärimmäisen hyvä kokemus, joo. Kannattaa lähteä. Niitä lähtee aika vähän ja se on sääli, koska niin kuin, sinne on helppo lähteä ja siellä on hyvä olla ja ihmiset ottaa hyvin vastaan ja niin kuin ehdottomasti suosittelen.